Ai niin, tässä oli tämä. Come on. Tere, se on Raatukainen tässä. Vuosi oli ehkä 2002. Tämä peli julkaistiin 2001 Jenkeissä ja 2002 Euroopassa. Soitin kaverille. Joko se tuli? Joo. Tämä taskulamppu näyttää aivan uskomattomalta tässä pelissä. Häh? Joo, tuu kattoo. Olihan se mentävä katto. Kaverit istu kaverihuoneessa TV ääressä ja väläytteli taskulamppua seinällä ja tuijotti sitä ja katsoi, miten hyvältä se näytti. Se näytti kyllä tosi hyvältä. No, ehkä siinä oli, koko peli näytti aika eeppiselle aikansa nähden, ja Xboxikin oli aikamoinen uusi viritelmä siihen aikaan. Peli siis Halo 1, viralliselta nimeltään Halo Combat Evolved, alkuperäisen Xboxin lippulaiva. Ja miten paljon muistoja tähän peliin liittyy. Se kampanja veettiin moneen kertaan läpi. Ja sit koska ei mitään nettipelaamista ollut vielä Xboxilla ja siinä pelissä, niin sitä hakattiin LANissa. Useammalla Xboxilla, kun homma meni kaikista eeppisimmäksi. Mutta toki alkuun vaan samalla Xboxilla jaetulla ruudulla. Raketin heitin hippaa ja Loud Gulchissa ajettiin autolla toisimme karkuja ja ammuttiin niitä raketeilla ja ne lenteli ties mihinkä ja homma vaan jatkuu. Ja että oli hauskaa. Niinku en edes osaa sanoa, onko koskaan ollut semmos niinku isossa porukassa niin hauskaa pelata kuin silloin. Toki on, mutta koska ne oli tommosia ensimmäisiä pelejä, missä päästiin oikeesti niinku vaikka neljästään noin laadukasta viihdettä harrastamaan yhdessäni. Todella kova peli kyseessä. Edelleen. Koska Halo julkaistiin 2001 ja 2019 vai 20 saatiin peli lopulta PC:llekin. Siinä välissä julkaistiin Halon 10-vuotissynttäreillä Halo Anniversary Edition, eli niin sanottu remake, joka sitten saatiin PC:llekin Halo Master Chief Collectionin mukaan. Ja tässä klassikkohetkessä käsitellään nimenomaan Halo 1 kampanjaa ja Halo 1 kampanjan viimeistä tehtävää, 10. tehtävää, nimeltään The Mav. Mav. Mavi. Miten ikinä se lausutaan. Sen tehtävän loppu varsinkin, eli koko sen kampanjan loppu, on yksi eeppisimmistä kampanjan lopuista, mitä minä muistan. Katsotaan, onko se sitä vielä. En ole pitkään aikaa sitä pelannut, mutta siihen liittyy iso jeppiä, jolla ajetaan sitten toivon mukaan kovasti. Ai vitsi, tää musaa. Toki sitä pääsee fiilistelemään jo tuolla alkuvalikoissa. Joo, grafiikat on nyt semmoset, että näyttää vähän paremmalle kuin se, miltä muistaa, että peli näytti silloin 20 vuotta sitten. En muista sen näyttäneen edes ihan näin hyvälle, mutta se todennäköisesti näyttää vielä hieman heikommalle kuin miltä minä muistan. Tänkin voisi laittaa originelliasetuksille, mutta jotenkin tekee meidän nyt vähän katella samalla, että miltä tämä anniversary, eli tämä remasterikin on jo 10 vuotta vanha. Kylläpä siellä on dialogi hiljaisella. Master Chief. Vanha kun Cortana siellä järjen äänenä pääkopassa huutelee. En ole varma, haluanko edes tietää, miltä se tuntuisi nyt pelata sillä alkuperäisellä Xboxilla ja sillä frame rateillä, mitä se tarjosi, koska
tällä hetkellä meillä pyörii täällä niinku natiivisti pelikoneen näytöllä varmaan keskiarvollisesti noin 120 freimiä sekunnissa. Taisi olla neljäsosa siitä alun perin. Saatan näin, että ei tunnu kovin pahalta tällä hetkellä. Varmaan semmonen aika... Aha! Miks toi? What? Ja sehän tässä pitäisi tosiaan muistaa, että meillähän on suoja. Vanhassa kunnon Halo-pelissä oli aina tuo helaa, mikä ei ollut regeneroituva. Mitä sitten Call of Duty alkoi yleistämään. Ei tarvinnut helaa enää kerätä samalla lailla. Tässä pitää vielä, kuin myös pitäisi yrittää muistaa, että kuinka tärkeä asia tuo... Hei, mites mä muuten hoidan tämän homman nyt, kun mulle panoksia taas yhteen? Menee aina hienosti tässä ihmetellä sitä. Tuliko stikki? Ei. Vai stukki, kun se oli nimeltä. Mistäs tää lyö? Yes, I can play Halo. Olette hyvissä käsissä. Mutta Raatokainen tuo näyttää lähinnä siltä, että sinulla ei ole käsiä lainkaan. No sori. Siitä on pikkusen aikaa, kun tätä on viimeksi päässyt kokeilemaan. Ui. Ehkä se oli vaan se, että mulla ei ollut vielä oikeanlaista asetta käytössä. Koskaan en ole oikein fanittanut näitä ufojen oikealta nimeltään Covenanttien aseita. Human weapons all the way. Oho. Tuonne olisi ollut kyllä hyvä nakata tuommo. Se mikä oli parasta ja muistaakseni mitä hetkiä tuli aika montakin tässä viimeisessä tehtävässä varsinkin. Niin parasta oli se kun tyypit tiputti granaattia tänne lattialle ja sitten lähti semmonen kunnon ketjureaktio, kun yksi natti räjähti oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Myös tykkään siitä, jos katsoo tällä hetkellä näitä mekän kahta asetta. Assault rifle, perus haulikko. Jos katsoo näitä tähtäimiä. Tähtäin sanoo jo, että meneet up in their faces ja ammut nappi pois. Ei varsinaisesti vaikuta rekyyliin hirveästi, vaikka ammut nappi pois. Mikä oli sinänsä ihan hyvä, että haluaisi oikeasti erotettu sitten pistoolit ja battle riflet ja ynnä muut sniperit. Ja long range aseita on myös, mutta näillä sitä on aivan turha yrittää. Vanha kunnon hunteri. Nää oli kuumottavia kavereita silloin alkuperäisessä. Ovat saaneet kyllä selkeästi vähän uutta maalia pintaa. Alkuperäiset oli aika lailla tasasta sinistä ja... Oh shit man! Mites mä osaan näitäkään väistellä enää? Nyt. Ja vois varmaan lyökin. Kyllähän haulikko on aina haulikko. Se oli Elite. Eli täällä pyörii nyt viholaisia näitä. Aika hyvin heitetty. Sekin oli aika hyvin heitetty. Tää tosta vielä. Noin. Oho. Siinä oli juurikin sellainen ketjureaktio, mistä oli puhe. Joo, arvasin. Katoinkin, että lähtitte haneeseen. Oi, sulla on kaveri siellä. Totta kai se meit sinne. Shit! Tämähän on vaikea. Perkele, kun tuotte fiksuja. Tulitte fiksuja jo silloin 20 vuotta sitten, mutta varmaan vaan... Nyt loppu. Oh, mikäs lakipiikki siihen tuli? Etkö kuollut mukaan siihen vielä? Mites tuo? Missä se toinen? Tossa. Uhuh. Vaikuttaa aika lupaavalle. Ei vaatinut kuin 4 vai 5 yritystä tuo kohta. Eikä se edes ollut mikään kohta.
perusvihollisiin. Oh, sulla oli se näköinen tykki. Lähitte karkuun, mutta mikäs oottikaan sillä vastapuolella? Kyllä, naaman aukomisen sijaan kannattaa vaan. Väistellä granaatteja ilmeisesti. Cortana, miksi puhut noin hiljaa? Emme kuule sinua. Siinä olikin shokin twisti, kun tätä pelasi, kun tämä olikin tämä robotti kääntyi pahisten puolelle. Se olikin fucker. How much firepower would you need to crack one of the engine shields? Not much. A well-placed grenade perhaps, but why? Yes. The ship was heavily damaged when it crashed. Jeesit boss. Kampanjahan alkoi tältä samalta alukselta. The Pillar of Autumn. Oho, perse. Tähän tollista. Mutta pysy siellä meidän. Pysy sinäkin siellä. Nämä vihulaiset oli sitten sitä tulvaa, eli Fladia. Se oli aina teki tosi eeppisesti nimet. Tämmöiset epämuodostuneet immeiset. Called the Flood. Se mikä on hauska, jos tässä tehtävässä, niin täällä on pelin alkupääviholliset kovenantit ja sitten loppupäävihulaiset Fladit sekaisin. Kaikki painii kaikkien kanssa. Vitsi, kun olisi saanut silloin sitä 14-15-vuotiaista raatokaista vähän nauhalle, että miten hyvin se on silloin onnistunut se homma. Ja vielä sillä vanhalla Xboxilla ja vanhalla ohjaamalla. Todennäköisesti on onnistunut huomattavasti paremmin kuin nyt. Noniin, entäs te vaan tappelette keskenään? Minä en puutu asiaan. Olisiko se hyvä? Puutun vasta silloin, kun tuuttisin kynnyksen yli. Meen vaan tänne. Onko ok? On ok. Jes, jes. Noni. Nyt päästiin jännitysmusiikin pariin. Oho. Olikohan tässä muuten semmonen juttu, että näitä rupes tulemaan silleen aika hyvästi. Noni. Kokeillaan jutin taktiikka. Eteenpäin. Noni. Tonne kun nakkais yhden tuommos. Ai niin, siltä tulee noita. Yes. Mistä teitä sikiää oikein? Ensin tuotosta, sitten tuotosta, sitten tonne tommonen, vaikka toinenkin vielä. Oho, se muuten kiitos tosta. No grenades, fuck. Sokkona vaan. Sitten tulee ketjureaktio. Sitten pikku streifit tuohon. Oi, täällä oli tämmönen. Yes. Come on. Where's the fucking flashlight? I don't need a flashlight. I have a machine gun. Hyvin näkee. Varmasti edelleen yksi klassisimpia
soundtrackkejä toi alkuperäisen Haloon. Ja varsinkin sen, niin kuin, en tiedä miten se on, oliko se nyt Martin O'Donnell vai O'Connell? O'Donnell? Anyway. Kerkes tehdä myös, taisi tehdä niinku kaikki mitkä Bungie teki. Halo 1, 2, 3, 4. Ja sit vielä Destinyinkin ennen kuin siellä kävi jotain. Sitten meni lopulta. Sukset jotenkin ristiin. Sehän on perillä olekaan, mitä se Martini on kyllä tehnyt. Kai se jo johonkin on. Destinyin jälkeenkin musiikkia tehnyt. Anyway. Erittäin hienoa musakkia tulee siltä mieleen. Mihinkä pitää mennä? Ei mitään haju. Tänne näyttää jotain punaisia merkkejä. Yes, checkpointti oli aina merkki siitä, että olet oikeassa paikassa. Engine room located. We're here. I remember this place. Alert. The monitor has disabled all command access. We can't restart the countdown. The only remaining option is to detonate the ship's fusion reactors. That should do enough damage to destroy Halo. Ja ehkä se on tässä vaiheessa niinku aika monta minuuttia jo tehtävässä sisällä, niin hyvää heillekin, ketkä eivät aiheesta mitään tiedä, kertoa, että Halo nimitys tulee tästä isosta rengasmaisesta rakennelmasta, millä me tällä hetkellä ollaan, joka ilmeisesti on jonkinnäköinen joukkotuhoase. Sitä en muista nyt tarkkaan, että onko se alun perin sellaiseksi suunniteltu, ehkä, vai onko se vaan ajan saatossa sellaiseksi kääntynyt ja käännetty. Ehkä se alun perinkin oli. Tässä tehtävässä siis pointtina on tällä meidän Pillar of Autumn aluksella saada ilmeisesti juurikin nämä fusion reaktorit räjäyttämällä saada niin iso mosautus aikaiseksi, että koko Halo lentää palasina avaruuteen. Ja sitähän me ollaan tässä tekemässä heti, kun me keksitään, että mitenkä tuonne ylös pääsi. Yes. All right. Mennään vielä ylöspäin. Täältä se on hauskaa, kun fiilistelee vanhoja juttuja, niin sitten jotenkin muistaa niin sekaisin. Tai ainakin olevinaan muistaa asioita. Kun tossakin muistin, että tossa ehkä piti jotain hyppimistä harrastaa. Mutta en muista yhtään, että harrastettiinko sitä vain siksi, kun ei tajuttu tai ei osattu. Tai pitikö sitä harrastaa jossain myöhemmässä vaiheessa. Luonnostaan rupeaa vaan sitten tekemään jotain. Jumalauta! Destroy systems! Te ette vissiin tykännyt semmoista. Fuck! Fuck! Ja alusta, niin good old games. We're here. That will expose a shaft that leads to the primary fusion drive core. This AI construct possesses far too much data. Tässä piti hyppiä. Mitäs minä sanon? Ei siinä muuten oli ihan helppo peli, mutta yritin hypätä supersotilaalla metrin mittaisen käpin yli. Se oli paha, se oli tosi paha. Tämä oli... Sitä miten tuonne pääsee tuonne päälle, niin en osaa vieläkään näköjään. Onko tässä kyykkyhyppy? On! Come on! Good old! Kyykkyhyppy. Älä lähde karkuun.
Kun mä katsoin, että se osuu ilmasta tuohon. No niin, videossa tuskin mentiin sekuntiakaan eteenpäin, ehkä korkeintaan sekunti. Mutta tosielämässä niin piti käydä yhdet häät juhlimassa tuossa välissä. Rupesi mennä sen verran lahjakkaasti tuo touhu. Onnea vaan Reetalle ja Jonille vielä. Come on. Ja nyt me mennään pikavauhtia siihen loppuhuipennukseen. Mitä varten me täällä ollaan? Laskutie meillä on tossa, on meillä vielä ihan riittävästi. Fuck off you. Nyt alkaa niinku nostalgia. Eikö mukaan mennyt? Älä kuole nyt. And then... Tässä sanotte tästä. Better. Oi, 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 oi. Nyt joudutaan tekemään pikku nostalgia-modifikaatio tähän hommaan. When it reaches zero, the engines will detonate. The explosion will generate a temperature of almost 100 million degrees. Don't be here when it blows. Modifikaatio nimeltään. Xboxin ohjain, ei tosin ihan alkuperäisen, mutta tämmönen kuitenkin piuhallinen versio. Miten mennään auto? RB. Oliko mukaan... Ei se ollut edes mitään RB:tä niissä alkuperäisessä ohjaimessa. Noni, noni. Yes. Yes, I remember this. Näin on käynyt joskus ennenkin. Yes! Nyt on nimittäin pärinät. Nostalgiset sellaiset. Come on. Ja joka ikinen hyppy todennäköisesti kustaa tässä hommassa. Just näin. Just näin. Elkää hättäilkö. It's all part of the plan. Kertoo jotain siitä. Siitä, miten fiilikset tää on hangattu, kun tulee ihan todella niin kuin, vahvat hyvän olon tunteet, kun muistaa, että kyllä, tuossa samassa kohdassa olen kussut ihan samalla lailla. Todennäköisesti kymmeniä kertoja. Joku todella eeppisen pitkä tai korkea tai molempia loikka täällä oli. Joka myös pustiin useammin kuin kerran. Tossa olen myös kaatunut muistaakseni aika monesti. 3 minutes, 700 meters. I think we can make it. Ja sitten suoraan sukkana. Ei mentykään sukkana sisään yhtään mihinkään. Eikä mennä myöskään tuonne. Tää oli aina parasta törmätä tuo. Ei nyt kai sentään. Aivan. Vitsi. En hymyile siksi, että tämä on todella tragedinen hetki, mutta se pikkupoika varhais teinimäken sisällä, niin se on se, joka tässä vaan hymyn aiheuttaa. She's gone. We must keep going. Ja jos olisi tallessa joku niistä ensimmäisistä kerroista, kun tähän kohtaan päästiin, niin todennäköisesti myös tämä, mitenkä tämä ajaminen tässä on mennyt, niin on hyvin identtinen nyt ensimmäisten kertojen kanssa, mikä on itse asiassa todella, todella hieno juttu tällä hetkellä. Vahvistaa näitä. Ai niin, tässä oli tämä. Come on. Ja eihän se mennyt. Se oli joka ikinen kerta silloin, kun
Muistan, että joskus ehkä on päästy tosta. Oh. Ja tämä tehtiin myös. Tämä tehtiin myös aina. Pakko sanoa, että nyt en muista, että alkoiko homma silloin alusta, kun kävi noin. No niin, nyt nähdään sitten, kun nyt nähdään tuon ansiosta mallisuoritus. Full focus. Ei tuu menemään pois ehkä ennen loppua. Ihan sama. Nyt näyttää oikealle. Tuntuu oikein. Top speed. And perfect landing. Yes. Come on. I need them up. Just noin. Sieltä tullaan ja tosta mennään ja sitten ajetaan. Ei haittaa mitään. Mama, I'm coming home! Älä ammu minua nyt, saatana! No, uusi yritys. Mama! Mihin mä juoksin? Ei, vaan speedu. Kaikki. No muistan nuo äänet, nuo kolinat, tuon melkein kaatumiset tohon. Tää on kyllä pelkästään näköistä kampetta tälle. Sitten lähti. Did anyone else make it? Scanning. Just dust and echoes. We're all that's left. We did what we had to do for Earth. An entire Covenant armada obliterated and the Flood. We had no choice. Halo, it's finished. No. I think we're just getting started. Kyllä, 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 Raatokainen fanboy of the Halo series. Nostalgiahetket. Tässä on iso sellainen. Come on. Mä jään tänne nyt fiilistelemään. Palataan asiaan seuraavassa osassa. Uhuh. We'll be right back.
Niin, ja terveisiä Miikalle sinne. Jos ikinä tätä videota katsot, todennäköisesti katsot, kun minä puoliväkisin pakotan sinut tämän katsomaan. Miikka oli siis hän, jolla oli tämä Xboxi ensimmäisenä meidän kaveriporukasta. Kiitos Miikka, se oli tärkeä juttu, että päästiin sun luoksista kokeilemaan. Hienoja muistoja. Ai vitsi.